Mitkä ovat maailman kalleimmat asiat? Maailman kallein CSGO-skini on Blue Gem Karambit. Hintaa tältä puukolta löytyy 1,5 miljoonaa euroa. Se chanssi, että sä saisit tämän puukon, on 0,001%, eli 1/1000. Eli sama chanssi, että sun LVV on aika. No mennään sitten kelloihin. Maailman kallein kello on Graph Diamonds Hallucination. Hintaa tältä kivirannekkeelta löytyy peräti 55 miljoonaa euroa. Eli saman verran, mitä Elon Muskin Falcon 9 raketti maksaa. What time is it? Disco time! Maailman kalleimmat kengät ovat Yada Dubai ja Passion Jeweler kengät. Nämä kengät on ympäröity 5 karatin timanteilla ja korot on valmistettu oikeasta kullasta. Hintaa näillä kultakutrin tossuilla on huikeat 17 miljoonaa euroa. Nämä kengät on saatavilla 7 tähden Burj Al Arab hotellista Dubaissa. Eli repikää siitä kuomat. No maailman kallein jalokivi on Pink Star timantti. Afrikasta kaivettu Gemifreakin unelma myytiin vuonna 2017 Hongkongissa järjestetyssä huutokaupassa noin 71 miljoonalla dollarilla, mikä teki siitä tuolloin maailman kalleimman timantin. No mikä sitten on maailman kallein alkuaine? Ydinsyntetisaattorissa tuotettu maailman kallein alkuaine on kalifornium. Tämän aineen nimi juurtaa juurensa Kaliforniasta, koska sitä tuotettiin siellä ensimmäisen kerran. Hintalappu tällä bossilla on 24 miljoonaa euroa grammalta. Tätä ei varmaan myydä Vantaalla. No miksi tästä on niin kallista? Tän 98 ulkoelektronia kiertävän atomin ydin hajoaa jo 2,1 sekunnissa sen valmistuksesta, joka tekee aineesta hyvin epävakaa. Eli muistuttaa aika hyvin Sleepy Joe Bidenin mielentila.